Niin. Oota, mä yritän löytää täältä zoomi. Okei. Niin. Minttu Maria tossa vaiden ja isi leikkii. El toro. Ole! Hehe. El toro. Ole! Ota nyt punainen paita, niin tää on vielä kahden. Näin Minttu. Näin viisaita sunkaan leikittiin. Näytä nyt isi vielä kertaa. El toro. Ole! Vielä lisää. El toro. Ole! Mä en tiedä, onko tää huolestuttavaa, kun tää tykkää tässä. El toro. Ole! Herra Jumala. Mä oon ikinä kuulemma huono. Vielä kerta, kun sä tykkää tästä, tää oli hulluna. Ei se oo ikinä näin paljon nauranut. El toro. Ole! Ei hyvä. Ja vielä kerran. Oota vähän. No niin, anna mennä. El toro. Ole! Ei helvetti. Leikin seurauksena isillä loppui kunto ja äiti nauroi vatsansa väärälle. No vielä kerran yleisön pyynnöstä. El toro. Ole! Ei voi Jessus, tyttö, sä oot kyllä hassu. No vieläkö kerran? Vielä kerran. El toro. Ole! Ai kuulta sä tulet kattoo näitä aikuisena, että kuinka tyhmiä sun vanhemmat on ollut.